Näe SM-liigan playoff-kiekkoa enemmän kuin koskaan. Osta SM-liiga Hockey Night Plus ja näet jopa 12 playoff-lisäottelua MTV3 Plusalta. Hanki ottelupaketti nyt. Katso lisätiedot ja myyntipaikat Maikkarin netistä ja tekstikanavan sivulta 313. Se oli konerikko Kimin osalta, niin se yksi ainoa, mikä toistaiseksi on tullut, niin se osui just Kimille, mutta erittäin luotettavasti on autot toimineet. Siitä osoituksena myöskin se, että tosiaan vain Baumgartner ja Räikkönen ovat toistaiseksi kilpailusta ulkona ja kaikki muut 18 jatkavat tuolla radalla. Mark Webberin varikkopysäytys 8,3 sekuntia. Ja olenko Jukka oikeassa, jos sanon, että se oli Webberin toinen pysähdys? Se oli Webberin toinen.